Tänään tehdään suolaisia muffinseja. Mä maustan ne Virginon rosmariiniöljyllä. Aloitetaan sekoittamalla kaikki kuivat ainekset. Mulla on 3,5 desilitraa vehnäjauhoja, 2 teelusikallista leivinjauhetta ja sitten vielä puoli lusikkaa suolaa mukaan. Sitten vaan sekoitetaan ne yhteen, laitetaan ne sivuun. Sitten sekoitetaan kosteat raaka-aineet. Meillä on 200 grammaa kreikkalaista jogurttia. Lisätään 1 desilitra Virginon rosmariiniöljyä. Lisätään 2 kananmunaa. Ja lisätään fetajuusto, raastettu kesäkurpitsa. Makuun voi käyttää mitä tahansa, esimerkiksi kuivattuja tomaatteja tai eilinen broileri käy hyvin. Tämän jälkeen lisätään kosteat raaka-aineet tänne kuiviin ja sitten laitetaan muffinsivuokkaan ja uuniin. Näin helppoa se on. Mulla on tässä 3 eri tapaa, miten hyödyntää muffinsivuokkaa. Eli leivinpaperia, josta tulee kuppeja, valmiita muffinsivuokia. Tai sitten pohjalle voi laittaa pienen tilkan Virgino-öljyä, joka estää muffinsin tarttumisen. Päälle voi laittaa erilaisia siemeniä. Tänään mä käytän näitä kurpitsasiemeniä. Ripotellaan päälle. Sitten muffinsit on valmiita uunia varten. Uunin lämpö on 225 astetta. Muffinsit vie noin 20-25 minuuttia, mutta kannattaa pitää niitä silmällä. Wow! Kullanruskeat ja upeat. Hyvin irtoaa siinä, missä on ollut Virgino-öljyä ja tulee tosi kaunis tällainen rapea kuori. Sitten ne on oikeastaan valmiita nautittaviksi. Ja nyt kun tänään tehtiin tällaiset suolaiset muffinsit, niin nämä toimii mahtavasti voileipänä. Aivan ihanaa piknikruokaa. Ja jos haluaa tehdä jotain hienoa ja juhlallista, niin muffinsia voi käyttää sillä, että sä laitat tähän päälle tuollaista vaikka Philadelphia-juustoja ja yrttejä yhdistettyä niin, että se on cupcakein näköinen. Jotkut ehkä luulee, että se on makea, vaikka se on suolainen. Feta ja rosmariini toimii kyllä niin hyvin. Hei, tulkaa kaikki maistamaan, nämä on tosi hyviä. Olkaa hyvä.